Mä oon Arttu ja mä oon Sitovisellä korjausrakennussuunnittelija. Tehdään osittain yksin töitä ja sitten vaikeimmissa tapauksissa toimitaan kimpassakin aika paljon ja yritetään keksiä yhdessä ratkaisuja rakenteisiin. Korjausrakentaminen on mun mielestä mielenkiintoisempaa sen takia, että se on vähän hankalampaa sitä, että pitää korjata jotain vanhaa ja siinä on tilaa on rajatusti ja se vaatii enemmän vähän luovuutta, että pystyt niinku siihen vanhasta tekemään sellaisen, että se on toimiva. Projekti lähtee monesti käyntiin siitä, että käydään katsomassa paikan päällä tätä rakennusta ja tutkitaan sitten, onko rakennus samanlainen kuin alkuperäiset piirustukset on. Ja sitten lähdetään sen mukaan suunnittelemaan rakennukselle korjauksia. Meillä on esimerkiksi aika paljon valesokkeliratkaisujen korjaamista, joka sitten käytännössä parantaa rakennuksen sisäilmaa ja tekee siitä sitten terveellisen asuttavan tai oleskeltavan tilan. Korjausrakentaminen on mun mielestä kannattavaa sen takia, että sillä pystytään jatkamaan rakennuksen käyttöikää eikä tarvitsisi rakentaa uutta. Mä innostun muun muassa työssä siitä, että mä saan ratkaistua jonkun vaikean ongelman, esimerkiksi joku kosteustekninen ongelma, että miten saa rakenteesta toimivan. Suunnittelupuolella nykyään niin tietokoneohjelmat hoitaa ton laskemisen enimmäkseen, mutta sun pitää ymmärtää se, että mitä se tietokone laskee, että onko ne tulokset ihan oikein. Tietomallintamisen kehitys tulee varmasti muuttamaan alaa vielä, että työmaalla niin siitä on varmaan tosi paljon apua vielä niistä tietomalleista, että pystyy esimerkiksi VR-lasit päässä katsella, että mitä on tulossa mihinkin ja mittailla, että mittanauha ei välttämättä enää tarvii jatkossa.